sitten siitä nyt kun Lollo on tullut tohon homman mukaan, niin on tuntunut, että se porukka on niinku hitsautunut paremmin kiinni toisiin, että niinku tehdään yhdessä töitä ja... Se, että niinku pelaajat tulee suht ajoissa ja sit niinku oikeesti niinku aina keskittyy siihen ja tekee kunnolla sen. Vaikka oli sitä niinku talvellakin ja aina aikaisemminkin, mutta se jotenkin se henkisen palautteen jälkeen ja sen opetuksen jälkeen, niin sit se tuntuu siltä, että niinku halutaan niinku näyttää Lollolle, että mekin ollaan tosissaan, kun hänkin on tähän tosissaan tähän hommaan tullut. Tai että ekassa pelissä niin harmillinen häviö, mutta sarja ykköstä vastaan 1-0 vaan. Ja sitten JIK:ta vastaan heti voittovieraissa, niin sit se niinku näkyy sitä, että asenne niinku ainakin oli niinku leveliä korkeammalla. No, taktisia muutoksia on tullut, ei hirveän radikaaleita, mutta semmosia pieniä juttuja esim. Että laitapakit nostaa paljon enemmän hyökkäyksiä ja sitten linkit siitä vähän tiivistää kesken, että saadaan tilaa sinne laittoihin. Ja samalla tehty niitä pystyjuoksuja ja sitten tehtyä tilaa sinne laitapakille ja sieltä päästään nakkaamaan sinne kesken ihan hyvin niitä palloja ja pitämään sitä palloa siellä vastustajan kenttäpuoliskolla. Niin sitten ehkä puolustussuuntaan silleen, että yritettiin saada niinku keskeisen pallon ja sit siitä niinku sumpata. Ja sitten siitä niinku sitä kautta saa se pallo aina riistettyä tai sitten pakottamaan ja laittamaan se takaisin alaspäin, jolloin me päästään niinku pykälä taas ylöspäin prässäämään. Ja et nykyään se on sit sitä, että niinku annetaan periaatteessa pallo pelata laitaan ja sitten lukitaan se sinne hyvällä prässillä. Ja se siinä rupeaisi näkymään nyt, kun ollaan päästy pelaamaan muutamat pelit sillä taktiikalla, että rupeaa, niin kuin, kaikki rupeaa tietämään, että mitä tehdään ja missä asioissa ja näin. Se prässi ainakin on tottunut hyvää tulosta. No, luvassa ainakin lähdetään voittamaan ja kaikki on niin kuin valmistautuneet antamaan kaikkensa siihen. Ja taktiikka tietty tuo omat hommansa viime taktiikalla pelattiin just se tasapeli ja nyt sitten toivotaan, että tää on niinku se toimivampi tapa, että ei anneta niinku puolustajille sit sitä oikeastaan rauha-aikaa ollenkaan. Että otetaan se kova prässi ja näytetään niille alusta lähtien, että me halutaan voittaa ja niin me sitten tehdäänkin. Lunnuntain peli tulee päättymään meille 2-0. 3-0.